Sitten tämän keissin jälkeen paljastuu, että koska Ichiko on niin voimakas, niin tämä henkienergia pursuaa yli siitä sen kehosta. Ja se on sitten tarttunut näihin Orihimeen ja Chadiin. Ja sen jälkeen se sitten on herättänyt niiden luonnolliset voimat. Tähänkin palataan vielä, pitäkää mielessä. Ja sitten tässä nyt kerrotaan taas näitä näin. Sitten sen myötä se homma ei mene ihan putkeen, vaan hollaveet tulee aika paljon, niin keskittyy yhteen keskittymään. Sitten sieltä tulee tämmönen isompi kaveri. Tää on Menos Grande. Tää on semmonen tosi iso paha, ihan niin kuin oikeesti paha juttu. Sitten Ichiko ja Ishida yhdessä sitten tappaa tän Hollovin ja sitten on silleen, ei, miten toi nyyppä pystyy tekemään näin. Koska Ichiko just ei aloittanut tän homman. Ei hetsi, perussounen meininkiä. Sitten kohdataan ensimmäiset muut toiset Shinigamit. Elikkä Abare Renji ja Kuchiki Byakuya. Joka Byakuya sattuu olemaan tän Rukian veli. No, paljastuu, että tää siirto, minkä toi Rukia teki tolle Ichikolle, on hirveän laiton ja siitä rangaistaan kuolemalla. Aina, pitäkää tää mielessä. Mut sitten Ichiko tulee ja yrittää pelastaa tilanteen ja sitten ihmettelee, miten sulla on iso miekka? Muistakaa, toi Renji on kans tosi korkean luokan Shinigami. Ja se sitten paljastaa, että niissä miekoilla on tämmönen power-uppi. Niillä kaikilla miekoilla on nimi, ja kun sä opit sen nimen, niin ne paljastaa sen todellisen muodon ja sitten nostaa sen käyttäjän voimia 5-kertaisesti tai jotain. Ja sitten, no Ichiko voittaa silti, koska Ichiko on tosi kova jätkä. Sillä ei mitään väliä. Mut sitten Byakuya tulee peliin ja tappaa Ichikon. Okei, tulee arkin vaihdos. Nämä tyypit unohdetaan ihan täysin. Ja päästään Soul Society-arkkiin. Tässä on meidän uudet jätkät. Noin mun 2 tulee myöhemmin mukaan. Ja sitten Ichiko herää tuolta Uruharan kaupasta ja sanoo, että nyt treenataan. Ja myös jollain tavalla se Byakuya tuhoaa sinne Ichikon Shinigami voimat, mutta paljastuukin, että Ichikolla on itsellään syvällä sisimmässään omat Shinigami voimat jostain syystä. Ja sitten paljastuu, että nyt tehdään sit näin, että mä tapaan sut. Susta tehdään Hollov. Ja sä saat samalla sun Shinigami voimat takaisin. Joo, siinä käy sit näin. Yes. Sitten paljastuu, että no niin, Rukia tullaan teloittamaan tuossa 25 päivän kuluttua. Sitten Ichiko myös oppii oman shikainsa, mikä on tommonen tosi iso leikkuuveitsi. Mä leikkaan tuolla sipulia. Ja opitaan, että sen ton miekan nimi on Setsuga. Sen jälkeen Orihime, Chad, Ishida ja ne on myös treenaamassa. Ne on oppinut kastaa uusia juttuja. Niistä ei tulla puhumaan hirveästi, koska niillä mitään väliä. Ja sitten päästään Soul Societyyn. Ichiko hakkaa etelä-yhden kaverin, joka lähtee mukaan sinne. Sitten tommonen kädetön nainen ampuu ne ilotulisraketilla sinne Shinigamien mestaan. Ja sitten alkaa eeppinen Rukian pelastusretki, mikä kestää muuta aika kauan. Ja sitten meille esitellään Gotei 13, eli koko ton Soul Societyn pääjätkät. Tai ne kovimmat jätkät, ne on tässä. Oikeastaan noista varmaan niinku 3 loista väliä loppupeleissä. Ja totta kai alussa nämä jätkät erkaantuu. Ja sitten toi Ichiko tapaa Ikkakun. Ikkaku on tämmönen kallipäinen jätkä, jonka shikai on tommonen keihäs. Ja sit se on oikeesti tämmönen keppijuttu. Ja mut sitten Ichiko on vaan silleen, että mä en nyt voi jäädä kuppailemaan, niin mun on pakko vetää soturpaan. Sitten se voi. Mä sanon ensimmäisenä, että ei myöhemmin sanoa, niin jokainen Bleachin taistelu ei ole mitenkään merkittävä juonellisesti. On kaikki semmoset, mä oon nyt sun edessä, sä oot mun edessä, mun pitää vetää sua pataan, kiitos hei. Juonellista merkitystä niillä ei oikeasti ole yhtään millään. Sitten Ikkaku häviää. Tää on muuten Bleachin oikeasti semmonen graafisesti viimeinen hyvä taistelu. Sen jälkeen Ishida ja Orihime tapaa tämmösen
jätkän, minkä miekka muuttuu tämmöisen useammaksi hurikaniksi, ja se pystyy heittämään niitä. Ja tää on semmonen ensimmäinen taistelu, missä vaan manifestoidaan näiden tyyppien uusia power-leveleitä. Ne vaan vetäisi turpaan sillä tolleen noin. Ei voi mitään. Sitten tää toinen tyyppi, minkä nimeä mä en muista, kun sillä ei mitään väliä. Ja Ichiko kidnappaa itselleen yhden uuden kaverin. Joka muuten sattuu olemaan lääkintäjouston tyyppi. Ja se myös samalla sitten suostuu auttamaan näitä tyyppejä löytämään Rukia jostain syystä. Niin samalla me nähdään Saraki Kenpachi, joka on sen Ikkakun kapteeni, joka on myös aika kova jätkä, ja se haluaa nyt löytää Ichikon, koska hän haluaa taistella kovia jätkiä vastaan. Sitten kun ne pääsee niin vähän enemmän ineen tonne paikkaan, niin sitten Ichiko tapaa Renjin uudelleen. Ja nyt nähdään ihan ok taistelu, missä Ichiko kuolee jälleen. Mutta sitten Ichiko päättää, että ei hitsi, mutta täytyy vielä turpaa, se voittaa. Sitten paljastuu siinä aikana, että toi Rukia ja Renji on ollut lapsuuden ystäviä, siis kuoleman jälkeisiä lapsuuden ystäviä. Ja ne on molemmat päättänyt ruveta shinigameiksi. Sitten myöhemmin, kun Rukia paljon parempana ihmisenä adoptoitiin tommoseen hienoperheeseen. Ja sitten kans Byakuya ilmoittaa, että ei Renji voi hävitä yksin tai on mahdollista, että heti käy vankilaan. Tässä vaiheessa, kun yksi varakapteeneista Renji on hävinnyt, niin koko toi mestan päämies päättää, että nyt on piru irti. Meillä on täällä 5 tyyppiä ja 1 kissa. Meillä on ihan kusessa. Samaan aikaan meillä alkaa toinen juonitarina, missä alkaa, että Soulsusietossa on jotain muuta mätää. Yksi kapteenista löytyy kuolleena. Ja näiden ruutujen jälkeen, tää on kirjaimellisesti seuraava ruutu, kukakohan se paha jätkä voisi olla? Mut joo, mennään siihen myöhemmin. Sitten vihdoin Kenpachi löytää Ichikon. Ja Kenpachi kertoo Ichikolle, että sä oot lyödä mua kerran, niin luoiko vaan lähtee. Ei toimi. Sitten Ichiko kuolee. Sitten Ichiko tapaa itsensä omassa mielessään, voittaa hänet ja sen jälkeen toteaa, että ei vitsi, mä täytyy voittaa sun. Sitten voittaa sun. Sen jälkeen tää kissa, mistä mä mainitsin aikaisemmin, koska ei ole aikaisemmin mitään väliä, se toimii vaan sellaisena oppaana tavallaan tuolla paikassa. Sitten kertoo, että tiedät sä muuten teillä miekolla vielä 3. taso, ajatella! Ja nyt sitten treenataan! Samaan aikaan toi murhamysteeri ja sitten kuuluu jotain salaliittojuttuja ja tämmösiä näin. Ja vähän etenee lisää, mutta ei mitenkään merkityksellisesti. Samaan aikaan Orihime ja nämä muut jätkät jää kiinni. Ja sitten Kenpachi sanoo, että ei vitsi, mä haluan tapella Ichikoa vastaan uudelleen, joten paskat kaikesta muusta, mä nyt autan teitä! Nyt mä haluan taistella Ichikoa vastaan uudelleen! Sitten samaan aikaan nämä tyypit kääntyy toisiaan vastaan. Rukian telotusaika siirretään seuraavan päivään! Ja kaikki tappelee toisiaan vastaan, ei mitään järkeä missään nyt oikeesti! Sitten jossain vaiheessa Renji kanssa päättää, että nyt mä autan Rukiaa ja sen melkein vapautuu, mutta sitten tää Byakuya paljastaa tän oman shikainsa, mikä on tämmönen, että se muuttaa miekkaansa miljooniksi ja tuhansiksi kirsikkapuun terälehdiksi. Mä en tiedä mitä miekka muuttuu lehdiksi, mutta tänne se muuttuu. Tää on oikeastaan aika siisti voima. Ihan oikeasti siisti voima. Sitten kun nämä tyypit tappelee vähän lisää keskenään, paljastuu lisää näitä vankaita. Ne on tämmösiä tämän 3. tason voimia. Ja tää on vähän tämmönen, että onks tää enää mitään miekkailua? Koska oikeesti. Mut sitten kaiken tilanteen päälle Ichiko tulee pelastamaan Rukian. Saman aikaan tää on kovin jätkä tässä sarjassa. Kattokaa nyt tota miestä. Sitten kun mä oon 25-vuotias, mä oon ton näköinen. Mut joo, sitten loppujen lopuksi. Eikö tää olikin banka aika shikaa? No joo. Ei sillä mitään väliä. Tää on oikeesti ihan hieno kohtaus. Tää on ihan mangassakin ihan hieno taistelu. Eli tän Byakuyan ja Ichikon viimeinen kohtaaminen. Tää on tän arkin finaali.
Ichiko paljastaa vankansa, mikä on tämmönen pienempi miekka, ihan törkeen siistit kaapu. Ja sitten, no nyt voidaan katsoa pätkä animesta. Tää oli muuten miekkailusarja. Pitäkää mielessä. 今の一撃で私の喉を裂かなかったことをな。奇跡は一度、二度はない小僧。この速力は三本桜追い切れたぞ。どうしたついてこれねえか。まだもうちょい早くできるんだけどな。あまり図に乗るな小僧。スピードが上がった。手掌で操れば速力は2倍。ドラえきれないもの。全て叩き落としただぞ。一から乗るkättä tossa kohtaa. 奇跡は一度だったよな。じゃあ二度目はなんだ。Mä oikeesti toivoisin, että taistelu loppuisi tuohon noin. Mut joo, tossa toi varmaan kertoi kaiken mitä mä mietin animesta, että mustakin olisi hirveän siistiä taistella vaaleanmuisella oksennuksella. Mut joo, sitten Ichiko ottaa vähän pataan lisää. Voitais sanoa, että Ichiko kuolee taas. Mut sitten Ichikon tää hollon puoli pääsee irti. Ja sit se voittaa Byakuya. Ja no, toi oli vähän tommonen noin, että siinä tulee ensimmäistä kertaa semmonen, että Ichiko vaan power-uppaa randomisti ja sitten voittaa. Et tulee muuten joka ikinen Ichikon seurataistelu olemaan. Mut joo, sitten paljastuu, että koko hallitus suositussa on murhattu monta päivää sitten. Ja sitten paljastuu, että tää tyyppi, joka oli kuollut, ei ollutkaan kuollut, vaan se oli koko jutun takana. Ei se vinosilmä, vaikka annettiin aika kovasti ymmärtää. Ei ole sekin paska jätkä. Ja sitten paljastuu, että tän Aisenin, eli tän, mikä nyt paljastuu tämmöstä Jonin-kaveriksi, sen miekan voima on täydellinen hypnoosi. Tää on aika rikki. Paljastuu, että monta viikkoa sitten koko hallitus on murhattu ja Aisen on parin kumppaninsa kanssa pyörittänyt koko valtiota sen muutaman viikkoa tälleen näin. Ja koko tämän jutun juju on ollut se, että kun muistatte varmaan sen varakropan, minkä Uruhara oli myynyt tolle Rukialle. Sen sisään Uruhara oli jostain syystä piilottanut tämmösen Hogyokun, tämmösen tosi maagisen esineen, mistä kerrotaan nyt ensimmäistä kertaa. Se on tälleen 200 chapterin jälkeen koko jutun juoni. Et se on vaan jostain välissä laitettu mukaan napsi. Joo, tää on varmaan hyvä juttu. Hyvä kubo! Ja sitten, no, Aisen saa sen itselleen. Ja sitten, no, porukka mennään yrittää. Sitten paljastuukin, että Aisen on tehnyt diilin Helvetin kanssa. Eli Hollovien kanssa. Ei Helvetin, vaan Hollovien kanssa. Ja sitten se pakenee muutama kumppaninsa kanssa, muun muassa se vinosilmätyyppi. Ja sit se luupuu laseistaan tosin, mä voisin uskoa omat laset, ne vaan kalliit. Vetää tukaan taakseen, niin nyt on aika nyt on niinku puhutaan